ajolinja. Päivän parhaat 42 pistettä ajolinjasta 78 ja Oskari Heikkilä lajittelun kärkeen. Kuten myös kolmonen, sitten kierrellään tornia. Otetaan pari putkaa ja nyt täällä nelostippi sitten radan ulkopuolelta. Pakko oli lopettaa, vaikka täällä reunassa olisi ollut pintaa vaikka kuuni. Seuraavaksi sitten liikkeelle lähtee Oskari Heikkilä ja täällä on vähän erilaista moottorivaihtoehtoa, mutta puhutaan siitä vain myöhemmin. Mutta ei se käy kyllä yhtään. Kuuluu ihan luurien läpikin, että kuulostaa aika pahalta ja kyseessä siis V12-kone. No se kuulosti siltä, kun 8-moottori kuulostaa. Niin, että se oli 4 pyttyä vaan pimeänä. Mutta sitten Oskari Heikkilä ei tule toiseen vetoon. Hän keskeytti ensimmäisen vedon jälkeen, eli Sampo Sailo. Meillä on uusi yhteistyökumppani ja seuraavassa videossa katsotaan cfline.fi, löytyy verkkokauppa ja katsotaanpa mitä sieltä herkkoa saa tämmöiseen esikammio-dieseliin. Käykääpä kurkkaan jo ennakkoon cfline.fi ja ensi jaksossa puuhastelemme esikammio-dieselhommia. Kiitos ja näkemiin. Onko sulla jotakin asiaa? En mä tiedä, pitäisikö polkasta off-seasoni käyntiin? Nyt jo. No mä mietin, että pitäisikö nyt ottaa vielä, kun kevät tuli niin aikaisin kuin lumeet suli. Mut otetaan nyt ainakin kun ei ole lunta, niin jos saatais tuo auto tuonne pajan puolelle, niin se on, ei tarvi sitten niin keväällä kaivaa tuolta hangesta, niin ei tulisi niin kiire. Siihen on mielettömiä päivityksiä tulossa joka puolelle autoa, niin jos nyt saatais niitä eteenpäin, niin lähdetään kurkistaan mitä on suunniteltu. Mitä mä oon tehty nyt tässä yli 2 kuukauden aikana? Kilpa-autolle niin varsinaisesti ei mitään, mutta niin kuin tavallaan ensi kauden edistämiseksi niin ei myöskään mitään. Ja no sitten varmasti seuraava kysymys on, että simulaattoria on varmaan treenattu paljon, niin sitä ei ole vielä treenattu, mutta muuten on hyvässä vauhdissa hommat, että mulla käyttiksestä porsi
jakolaatikko, niin speksataan se mölli ja vaihdetaan siihen se jakolaatikko, niin saa sen tuolta pajasta pois. Niin otetaan sitten tuo rousku sinne sisälle. Siis tuo. Ei se joka äijää sillä 240 Volvolla. Kyllä perkka. Tää on paha tilanne, niin mulla kävi tässä mä unohin laisin, että mulla on tämmönen kyytissä ja risteykseen pysähtyi rehvakkaasti ja sitten semmonen reipas jutkaus tuli tuohon takapenkin selkänojaan ja niin tuntui, että lähtee nuo takapenkit irti tuolta. No ei siinä mitään, sitten mä siihen pysähtyin ja tunnin päästä käyn lähiin, niin unohin ja sitten toiseen suuntaan samaan kuin siitä semmonen sporttinen kiitos, niin sitten toiseen suuntaan, niin sitten se jumahti tuohon. Ja mä laitoin sen kiinni. Otetaan nyt se pois. Olkaapa tarkkana, ettei käy vahinko. Lairissakin kun tämmönen tulee niskaan, niin niskat tosi kovilla. Tosi jäykkä niskanen pitää olla tää retka. No, lähdetäänpä puottaa möllistä jakolaatikkoa pois. Elikkä, let's go! Joo, täällä on edetty tähän pisteeseen. Etukartani on tuossa, se otin pois ja meni tuonne väliin. Kehäpultit tuolla kaikki. Tuo pitäisi roikkua nyt tuon varassa. Tää oli yllättävän nätti homma tässä, ei tässä kyllä mennyt tällä kun on hyvät tilat tehdä. Ei tässä kyllä mennyt niin aikaa juuri nimeksikään. Kai tuo pitäisi tuossa pysyä. Tää pitäisi puottaa tästä pois. Aika painavaa se on, että joku nostihan tähän olisi kiva, mutta toki tuohan on rikki, että se nyt on ihan sama, vaikka se tuosta mötkäytetään alas. Okkelapa löystää vähän tuota täällä. Mitä tapahtuu? Se tääs. Aseen. Sieltä se lähtee. Oho. Nyt se olisi niinkö irti. Noin voi. Sitten toinen takaisin. Eihän tuo niin painavaa. Jotakin sille promiiseen sisään. Kyllä täällä on tosiaan jotain pientä. Kyllä täältä on varmaan hajonnut se perää. Ja nyt jää kiinni. Lasinpyyhkien moottori näköjään laittaa tuo hittaan puolen ryöminen, mikä se näissä liian on. En tiedä minkä näköinen systeemi se on tuolta sisältä. Tuohon on mielenkiintoinen nähdä, että kuin se toimii tuommoinen erikoinen ratkaisu. Tää on varmaan joku värinen vaimennuskumi tuossa. On kyllä paino. Mä sanoin, että 3 kiloa 800 grammaa paino. Ja olkaapa tarkkana kun ammutte pyssyllä, niin näitä kirkkaita hylsyjä ei saa ampua pyssyllä ikinä. Tässä on niin haastavaa väliä, että tänne ei mahu musta hylsy, niin erityistä varovaisuutta. Oho. Joo, ei tarvitse ohtalamppua laittaa kun otetaan käyttöön. Taas kerran tämä mitä on paljon käytetty yhteistyökumppanilta saatua työmaavalua, eli Valostorilta. Se on mieletön teho ja hän menee Paragonne akut passaan. Ne on huippuvehkeitä. Kannattaa tilata sieltä tämmöinen. Nuollaanko oikeat työkalut?
Oho. Se on tuo, mikä sen pitää niinku tossa... Eikö on se purkautunut tämä ketju? Tässä varmaan olla kaikissa tuo ohjaava niitti. Tai tuo reunapalan. On tämä venynyt tämä ketjukin pilalla. Mä luulen, että tämä ei kuulu olla näin löystokin. Tuollakin on palasi. Ja tuolla. Tämä purkka. No, nostaa. Joo, eli nyt on tultu siihen lopputulokseen, että tämän niin perä itsessään on mennyt rikki. Eli kumminpäin se nyt oli. Se on tuosta, mistä se menee taakse tuo veto. Niin sen takaveon rattaat täältä on niin korkan. Tuosta on lähtenyt koko rata äsken kävellä. Etuveon rattaat vielä toimii. Eli periaatteessa sillä olisi voinut ajaa sillä, kun olisi No ei millään konstilla, kun se tuolla jakolaatikon sisällä pyörii tyhjä. Mutta sitä mä en tässä ymmärrä, että mikä järki tuossa on, että se ei ole niin kuin jäykkä ne liiveto, vaan että se vettää. No toki luistoestollahan se jarruttaa sitten jompaa kumpaa etu- tai takapaita ja ristirastia, miten tarvii. Mutta jos siellä joku, kun mietittiin tuossa, että jos me tehdään off-autoa tuosta toisesta, joo ei mitään järkeä ole, mutta missä päin muutenkaan olisi, niin eikö tästä perästä voisi tehdä jäykän, että se vetää aina 50 pinnaa eestä ja 50 pinnaa takkaa. Saavutetaanko tuolla jotakin sillä, että se niin kuin on perää tuolla välissä? Sai kommentoida alle, jos joku tietää, mikä tuo funktio. Periaatteessa tämä saa korjattua. En tähän tarvitse laittaa muuta kuin off-autossa menisi postiihensä, kun uusi ketju ja käyttää tämän auki ja hitsaa tuo 9 köntiksi tuo ja ketju tuohon ja vetoi. Jos tuo alennusvaihteella netta on tuolla yhden. Mielenkiintoista. Nyt pitäisi laittaa tuo paikalla, mutta laittaa öljyt ennen kuin laittaa sitä, ne on helpompi laittaa tässä maassa. Lasketaan ne pois. No ei, tämä nyt ollut ehkä huono ajatus vaihtaa enemmän mitkään aivan A1. Tämä nyt voi olla ihan mustat. Vanhat moottorielit tuolla. Ihan musta. En ymmärrä.